No niin, morjesta päivää ja hyvää iltapäivää kaikille. Ja se olisi vähän jäljellä, mitä se kello nyt rientää. 15.23 on kello ja meikäläinen kävelemässä kotiin tässä. Ja hyvin on päivä muuten mennyt tänään, että mennyt ihan sillai mallikkaasti tää maanantai tässä. Ja ei muuta kuin oikein mukavaa syyskuista. Sitten, että tää kuukausi nyt loppuu tässä ja alkaa taas kuukausi vaihtuu huomenna. Ja se olisi sitten 6. syyskuu alkamassa huomenna, että syyskuista kuukautta kaikille tasapuolisesti toivottaa meikäläinen täältä nyt ja menossa kotiin. Ja ei oikeastaan mitään sen ihmeempää, päivä mennyt ihan mukavasti ja nyt menossa kotiin ja voidaan sitten katsoa kotona sitten hetken päästä, että pientä kauppakassia ja katsotaan sitten, että mitä kaupasta lähti matkaan, niin katsotaan sitten hetken päästä sitä, minkälaista kauppakassia tuli tällä kertaa, niin katsotaan sitten sitä hetken päästä. Ja päivä on ollut ihan mahtava, tykännyt päivästä ja ei mitään kuin tsemppiä teille kaikille, niin mä painutan tästä kotiin vähän rauhoittuun ja viettään koti-iltaa pitkästä aikaa, tai nyt koti-iltaa viettään ja sellaista, niin ei muuta kuin tästä se tulee se, mitä tuli kaupasta, niin lähdetään sitä katselemaan sitten sitä kauppakassivideota. Ja tästä tulee kauppakassivideo. Eli täältä näihin kuviotunnelmiin. Tässä on teille kauppakassivideo. No niin, morjesta vaan kaikille. Nyt sitä kauppakassivideoa tulossa tässä sitten. Ja tästä tulee kauppakassivideo. Ennen kauppakassivideoa, niin mä vähän kämmin tuossa hetki sitten. Jos te näette jotain, meni puhelin, vaan näyttö pikkusen halki. Tai putos puhelin maahan taas, kun mä kämmäsin tän kanssa ja suoraan kiville meni puhelimen näyttö. Toivottavasti tää suojakalvo toimii, ettei tätä, että puhelimessa ei olisi mitään hätää, vaan toi suojakalvo olisi vaan paskana. Mutta ei sitä sen enempää, niin mä revin ton suojakalvon kohta pois, kun siinä on iso naarmu, niin revitään toi suojakalvo pois sitten tosta puhelimesta, mutta nyt lähdetään sen kauppakassin perään. Näin lähti puhelin kädestä, jotenkin ei vaan toiminut, kun on niin hikiset kädet, niin saatana hikiset kädet, kun on selässäkin virraa hiki siihen malliin, ettei ole mitään rajaa. Te ette uskokkaan, kuka hiki virraa selkäpiirtäkin. Nyt lähdetään kauppakassin nyt parhaan. Kaupasta lähti tämmösiä mukaan. Sitten tuli syöntiin isoja riisipiirakkaa. Sitten heti ensimmäisenä mä otan tästä normaalia vissyä. Kun janottaa ja hiki on aika lainen. Sehän nyt sieltä rätkii käsille, kun ei kerinyt totakaan seivoon. Lähti käsille tosta pikkus. Ei tää nyt tää loppuilta mennä ihan putkeen. Meinaan lähtee ihan lapasesta tämä loppuilta tässä nyt sitten. Meinaan lähtee ihan lapasesta. Täytyy seivata, ettei lähtis ihan lapasesta tää loppuilta. Ilta tässä sitten. Mut joo, nyt otetaan tätä vissyä tästä nyt sitten, kun saadaan kuivattua tää, kun tää lähtee käsistä tää vissykin meinaa. Näin, ennen kuin se ihan lähtee käsistä tää vissykin, kun on niin hikiset kädet, ettei pysy mikään käsissä. Noin. Mitäs muuta tuli? Käsidesi Erisan käsihuuhde. Tämmönen. No tännekin virrasi on sitä vitsin nestettä. Kerkis jo tännekin tippuun tämmösiä pari kappaletta vessaraikastimia. Näitä tällaisia kukka, raikas ja puhdas tuoksu. Sitten lähti tulee mukaan tämmösiä metsäntuoksua, kaksi metsätuoksua kans. Metsäntuoksua.
kun ei pääse talvella kunnolla mettään, niin sitten on pöntö, ainakin vessassa raikasta metsässä, on sitten kesäinen metsän tuoksu vessassa sitten, jos ei muuten talvella pääse kunnolla, ei ole kesäistä metsän tuoksu, niin sitten on vessassa ainakin metsän tuoksu sitten talvella. Tämmönen pesusieni. Pari pussia ekstran topseja, pari pussia. Kun niitä ne oli vähän päässyt loppumaan jo aikoja sitten. Sitten mä otin vielä purkan. Purkkapussin mint happohyökkäystä vastaan. Ja sitten aamusta laitetaan taas naamariin tällaista. Moni Rainbow monivitamiinia laitetaan tosta. No, sahkutin hiukset, kun ne tulee saatana, ne luikkii suuhun niin saatanasti. Rainbow monivitamiinia sitten vedetään vielä naamariin aamusta tossa. Tämmönen kauppakassi tällä kertaa ja ei muuta kuin pidä lippu korkealle ja tanko liukkaana ja mä jatkan tätä iltaa tästä. Katsastan tämän puhelimen, että menikö tää nyt ihan rusinaksi tää puhelin, kun tuohon tuli kauhea naarmu sitten. Hirveä naarmu tuli tuohon, mutta toivottavasti pelittää niin pirusti näihin kuviin ja näihin tunnelemiin. Ei voinut mitään, kun lähti hikisistä käsistä puhelin suoraan kiville. Tai tommoseen hiekkakiville, mikä on tuossa tulossa tuossa tullessa, kun tulin, niin kyllä lähti käsistä niin, että se vaan lipesi hikisistä käsistä, mutta ei voi mitään näin. Siinä käy, kun ei käsissä puhelimet pysy. Mutta ei tässä sen kummempaa, niin pidä lippu korkealla ja tanko liukkaana, ja jos ei omat riitä, ja pitäkää toisistanne huolta ja näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Oikein mukavaa maanantain loppuiltaa kaikille. Näihin kuvia tunnelmiin.